Tapanilan erässä panostetaan kokonaisvaltaiseen harjoitteluun. Harjoitukset käynnistyvät lainomaisella aktiivisella lämmittelyllä. Myös fyysismotorinen harjoittelu halutaan nostaa selvästi esille. Junioreissa painotetaan erityisesti yksilön lajitaitoja ja pienpelejä. Harjoituksessa tähdätään mahdollisimman aktiiviseen toimintaan. Lapset pyritään pitämään pois jonoista suosien pysäkkityöskentelytoimintaan. Koko kenttää pyritään hyödyntämään kaikissa harjoituksissa mahdollisimman paljon. Harjoitukset tehdään laadukkaasti hyvällä temmolla. Harjoituksia leimaa mukava kannustava ilmapiiri ja lasten tulisi nauttia mukavasta harrastuksesta, jossa oppii koko ajan uutta. Juha Niinikoski, olet entinen salibändin liiga- ja maajoukkuepelaaja. Tällä hetkellä valmennat Tapanilan erän E-poikajunioreita. Mitä kehittäisit juniorisalibändissä? Lisäisin vielä tämmöistä oheisharjoittelua, missä nimenomaan huomioitaisiin motorisia taitoja, kehohallintaa. Sitä mielestäni kaivattaisiin lisää, niin kuin ei pelkästään salibändissä, vaan muussakin junioriliikunnassa. Lisäksi vielä ehkä tavallaan tämmöinen pikavoittojen tavoittelu, eli tämmöisiin taktisiin asioihin ynnä muihin, niin ei kannata vielä hirveästi lähteä panostamaan, koska tässä on vielä hirveä työsarka tämän ihan peruslajitaitojenkin opiskelussa, eli niiden taktisten asioiden aika tulee sitten myöhemmin, kun perusasiat on ensin kunnossa.